muistuttaa, olet kaunein haaveista. I'm dreaming of the white Christmas, just like once I used to know. Perkele. Ei se auta. Vuosi, tai oikeastaan talvi 25 alkoi nyt. Hei, hei! On se niin kiva, kun valkoinen lumi peittää maan. Ei se auta, se on moro. Ei voi olla totta, ei voi olla totta. Tilanne on vittu. Ja paljon lunta. Ja paljon tuuli, kova tuuli tulee. Perkele!